Moi, mun nimi on Jemina. Ja tää tarina muutti kokonaan mun elämän. Eikö mä myöhässä? Kello on jo noin paljon. Mä oon myöhässä. Noin alle. Mä menen tänään sulla tunnilla. Mä nyt otan sut. No niin, mä alkan hakea varusteet. Nyt mä vaan varustan sut pikaisesti. Kiitos, että tulee vielä, jos tulee vyö. Noin. No niin, nyt mä nousen sun selkään. No niin, sitten jallustamet jalkaan, sitten menoksi. No niin, nyt mennään. Jemina, sä oot puoli tuntia myöhässä. Taas. Niin, siis sä tulet taas myöhässä. Puoli tuntia. Siis tää on varmaan 10. kertaa. Oikeasti voisit tulla välillä edes aiemmin. No sori. Mä en kerennyt bussiin, niin sori. Hei, onks meillä tänään koulua vai esteitä? Koulua? Miltä näyttää? Niin, vai onks sun näyössä vikaa? No sori, kun me ei olla koulu. Ei aina kun on koulua, niin ei tarvii olla aina koulukentällä. Niin, siellä käy vaan koulukilparit. Niin, ja me ollaan estekilparit. No, sori. Sitten vielä alat päälle pillittää. Niin, minkälainen oikeasti kisatiimiläinen säkin oot? Sut pitäis vaan heittää tästä kisatiimistä ulos. Jep, sanoppa muuta. No, mennään pois. Juokse vaan pillittää. Niin sekin pillittäjä Veera. Ei ne sua halua. Mennään nyt koulukentälle. Tuntia myöhemmin. Hyvä, toi oli ihan sika hyvää. Kiitti. Mä oon kato ammattilainen näissä hommissa. No siis, jep. Hei, eikö teidän pitäisi jo lopettaa? Nyt on mennyt yli tunti. Me harjoitellaan kisoihin sekin pillittäjä, Jemina. Lähde pois, sä häiritset. Niin, lähde pois senkin pillittäjä Veera. Pillittäjä Veera. Pillittäjä Veera. Pillittäjä Veera. Alkaa siis vielä ravaamaan, kun se menee karkuun. Siiri nyt on suppukin. Ok, mä en oo sentään tollanen pillittäjä Veera onneksi. Anteeksi, mitä? Pillittäjä Veera? Sori, se oli vahingossa, kun mä oon tottunut sanoa niin paljon Veera. Niin, piti sanoa pillittäjä Jemina! Lähti karkuun heti, kun mä sanoin, että pillittäjä Veera. Niin, jep. Mut mä menen just kokonaan. Mä testaan vielä uudestaan. Siis ihan sika hyvä. Mennäänkö nyt maastoon? Joo, mennään. No niin, Nolle, heippa, nähdään sitten taas huomenna. Ai vitsi! No niin. Käy sut ottaako kontista. Ne juttu. Otetaan sitten näitä. Tulkaa nyt. Tule nyt. Tule nyt. Kiittää nyt, jos tule. Vihdoin vaimoni saa sen sieltä. Noin. No niin. Pistää nyt vaan
Kiinni. Niin nytkö vähän kennalle? Käristy. Nalle, Mrs. Isis, varokaa! Kuka sekin on? Joku pikku legenda vaan. Ei se mitään niinku haittaa. Antaa voi jatkaa mun syömistä. Ai muka ei haittaa. Se voi tappaa sut. Tappaa? Ai vitsi. Käsi ei jumiin. No niin, vihdoin viimeisen nousi. Vihdoin sut tonne aidoille. Nyt sä saat tuntea, miltä Miss Isiksen käsittelyt tuntuu. No niin. Ihan turhaa lähteä karkuun. Mun lapsuuden pelejä mun poikaystävän Rompen kanssa. Miten tästä pystyy olla tällaista sotkua? Mun pitäisi vielä tehdä tästä lihaa. Tämmönen oma arvostelu täällä. Nyt on ainakin Nalle saatu tehtyä, Adama olisi uljas. 15 erilaista peliä. Mä veikkaan, että sä pelata jotain näistä. Aloitetaan ihan ekana pelistä nimeltä Bow. Tänään mä menen. Tää on niinku surkein kategoria. Pyyhitään mun käsi tähän. Suurimmat osat pois, jos mä en saa. No niin, suurimmat osat pyyhitty pois. Menit niin.